Sunnuntai-iltapäivä, Koivukylän vaalimökki. Vaalimökki aika on alkanut. Myyrmäen, Tikkurila ja Koivukylän vaalimökit kaikki aukesi tänä viikonloppuna. Vielä on tulossa Kors, Hakunilat ja Länsimäet. Koko viikonloppu on kierretty. Paljon ihmisiä liikenteessä tuntunut olevan. Moni on tullut ihan vartavasten kysymään eri asioita. Nuorisotyöttömyys on pinnalla. Monia lastenlapset on siinä tilanteessa, että on oltu jo pitemmän aikaa ilman töitä tai aktiivitoimenpiteitä. Tämä on yksi. Sitten arvonlisävero puhuttaa. Se on aika epäoikeudenmukainen erityisesti pienituloisten kannalta. Erityisesti täällä, jossa jo muutenkin asuminen ja eläminen kaikki on kalliimpaa kuin muualla maassa. Sen nostaminen saattaa myös aiheuttaa hintojen ja palkkojen juoksukierteen tai kilpalaukan, kun nyt tiedetään inflaatio 3,3 ja se myös tuhoaa työpaikkoja pieniltä. Erityisesti palvelualoit, jos se kokonaan menee hintoihin, eli arvonlisävero on myös työn verottamista. Jos halutaan tehdä 100 000 uutta työpaikkaa, ei pidä lähteä tuhoa työpaikkoja sieltä, mihin niitä pitäisi eniten syntyä, eli pieniin ja keskisuuriin yrityksiin. Myös tämä vanhuspalvelu, siitä paljon puhuttiin viime vaaleissa, mutta nykyhallitus laittoi rahat veron kevennyksiin. Nyt lähdetään täysillä loppusuoralla, 2 viikkoa jäljellä. Into on kova, siihen tarvitaan kaikkia avuksi. Nyt joka ääni ratkaisee, hyvältä näyttää ja porukka innolla mukana ja nyt vaan täytyy painaa täysillä loppuun asti. Moi!